Hyvää alkuiltaa kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä THL:n yleisötilaisuutta koronarokotuksista. Meillä on aluksi 4 lyhyttä esitystä, joiden jälkeen asiantuntijat vastaavat teidän katsojien ennalta lähettämiin kysymyksiin. Kiitos kaikista kysymyksistä. Niitä on tullut jälleen kerran hyvin runsaasti, eli noin 700. Tähän webinaariin olemme poimineet vastattavaksi kysymyksiä, jotka toistuvat kaikkein useimmin. Valitettavasti emme voi vastata kysymyksiin, jotka koskevat henkilökohtaista terveydentilaa ja rokotuksia. Omaan terveydentilaan liittyvissä kysymyksissä kannattaa olla yhteydessä omaan hoitavaan lääkäriin tai kysyä asiaa omasta terveyskeskuksesta, kun oma rokotusvuoro lähestyy. Minä olen Piritta Rautavuori, viestintäpäällikkö täällä THL:ssä. Lisäksi paikalla ovat THL:stä johtava asiantuntija Mia Kontio ja ylilääkäri Hanna Nohinek. Lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimeasta mukana on ylilääkäri Maija Kaukonen ja Kelan kantapalveluista tuoteomistaja Mia Mustonen. He kertovat koronarokotusten etenemisestä, käytössä olevien rokotteiden tehosta, ilmoitetuista rokotehaitoista sekä koronatodistuksesta. Suomenkielistä viittomakielen tulkkausta hoitavat Evantian Sandra Aaltonen ja Pirjo Falk. Tilaisuuden tallenne lisätään myöhemmin suomeksi ja ruotsiksi tekstitettynä THL:n YouTube-kanavalle. Ensimmäisenä esiintymisvuorossa Mia Kontio, ole hyvä. Kiitoksia, oikein hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Katsotaan ensin vähän tätä koronarokotustilannetta Suomessa ja hiukan maailmallakin. Tässä oikeastaan vain muistutuksena, nämä on ollut aikaisemminkin mukana, niin EU:ssa myyntiluvan saaneet koronarokotteet ja kenelle meillä nyt niitä rokotteita annetaan. Eli meillä on BioNTech Pfizerin Comirnaty, Modernan rokote ja sitten AstraZenecan Vaxzevria, jotka ovat käytössä ja näille mainituille ikäryhmille. Sitten meillä on myöskin myyntiluvan saanut Janssenin rokote, mutta sitä ei ole otettu vielä Suomessa käyttöön, eikä oteta tässä vaiheessa käyttöön, koska siinä olisi sama ikärajoitus kuin tuossa AstraZenecan rokotteessa, eli 65 vuotta ja vanhemmat, niin tällä hetkellä sitä ei sitten ole ajateltu käytettävä. Sitten meillä on tulossa vielä rokotteita. Nyt ensimmäisenä tai seuraavaksi olisi tulossa sitten Curevacin rokote, joka on myöskin RNA-rokote samalla lailla kuin tämä BioNTech Pfizerin Comirnaty ja Modernan rokote. Ihan vielä tarkkaa aikataulua tästä rokotteesta ei ole, että vielä EMAn myyntilupahakemusta ei ole jätetty, mutta sitä odotetaan kyllä tuossa kesäkuussa. Voi olla, että meillä olisi sitten tätä rokotetta heinäkuussa jo käytössä. Tämä on myöskin kahden annoksen rokote, mutta vielä ei ole sitten päätetty ennen näitä lopullisia tutkimus- ja turvallisuustietoja, että kenelle sitä sitten meillä annettaisiin. No, tässä on sitten arviota Suomeen tulevien rokotteiden määristä, ja sehän näyttää varsin hyvältä, että vaikka meillä nyt tätä Janssenin rokotetta ei tällä hetkellä käytetä, eikä tule Suomeen, eikä AstraZenecaakaan tule enää Suomeen, niin silti nämä määrät näyttää varsin lupaavilta siinä mielessä, että ihan varmasti kyllä kaikille suomalaisille 2 rokoteannosta saadaan tämän vuoden puolella helpostikin. No, paljon on edelleen kysytty rokotteiden jakeluperusteita juuri sen takia, että rokotuskattavuudet ympäri Suomea ovat hyvin erilaisia. Ja tähän laitoin nyt vielä muistutuksesi näitä, että meillä ei missään vaiheessa ole jaettu rokotteita koko väestön määrän perusteella, vaan koko ajan sen perusteella, että mitä rokotettavaa ryhmää silloinkin, tai mitä ryhmää milloinkin rokotetaan. Eli ihan ensiksi tai jakeluperuste oli nämä ensilinjan koronapotilaita hoitavat terveydenhuollon ammattilaiset, ja sitten sen jälkeen näihin jakeluperusteisiin lisättiin myöskin 70 vuotta täyttäneet. Ja sitten tuosta viikolta 17, eli 3-4 viikkoa sitten, alettiin jakelemaan 16-69-vuotiaiden määrän mukaan, kun valtaosa 70-vuotiaista oli jo saanut rokotteen. Ja yhteensä meillä on 4,6 miljoonaa rokotettavaa, ja tästä täytyy huomioida myöskin siinä, että kun katsotaan näitä rokotekattavuuksia, niin että tämä rokotus rekisteröityy sen rokotetun
asuinpaikkakunnan mukaan, että jos sitten työn takia terveydenhuollon ammattilaiset tai muut saavat jossain muualla, niin asuinpaikkakunnan mukaan se rekisteröityy. Tosiaan on paljon tullut kommentteja tästä eroista rokotustahdissa, niin näihin on erilaisia syitä, että tosiaan rokotteet on jaettu näiden kohderyhmien määrän mukaan, ja sitten toisaalta nämä perustuvat arvioihin useastikin. Esimerkiksi tämä lääketieteellisen riskien ryhmän koot eivät ole olleet selvillä, joten tätä ryhmää kun on rokotettu, niin heidän perusteellaan ei ole jaettu rokotteita, vaan ne ovat sitten tämän 16-69-vuotiaiden joukossa. Sitten toinen asia on myöskin tämä BioNTech-Pfizerin rokote, niin se tulee aika isoissa laatikoissa ja pienemmille paikkakunnille tai pienemmille sairaanhoitopiireille, niin aina kuitenkin lähetetään kokonaisia laatikoita, eli tämä määrä, jota lähetetään, niin voi vaihdella viikoittain. Sitten tosiaan tämä ikäjakauma eri sairaanhoitopiireissä, eri kunnissa. Siellä on paljon rokotettu semmoisissa sairaanhoitopiireissä, missä on vanhempaa väestöä, kun sitten taas Pohjois-Pohjanmaa, pääkaupunkiseutu, niin on nuorempi väestö, niin se rokotuskattavuus on sitten huomattavasti matalampi. Rokotushalukkuus vaikuttaa siihen, että miten nopeasti eri ikäryhmissä edetään. Jos näyttää siltä, että alueella rokotusajat ei täyty kovin nopeasti, niin silloin avataan lisää ikäryhmiä tähän ajanvaraukseen, jotta varmasti saadaan tehokkaasti kaikki ajat täyteen. Ja sitten toinen, vielä yksi asia on tieto saatavien rokotteen määristä kunnittain. Ilmoitetaanko sitten kaikilla alueilla, kuinka pitkälle, kuinka paljon mikäkin kunta saa rokotteita, niin sitä mukaan he voivat avata sitten aikoja myöskin. Tällä hetkellä tämä rokotuskattavuus sairaanhoitopiirien välillä niin vaihtelee 37–54%. Alin on Pohjois-Pohjanmaalla ja korkein oli Etelä-Savossa. Ja näissä on tosiaan hyvin suuri tämä ero tässä väestön ikärakenteessa. No, todella hyviä uutisia on se, että ensimmäisen annoksen saaneita on koko väestöstä jo melkein 43%. Ykkösannoksia on annettu yli 2,3 miljoonaa ja yli 16 vuotta täyttäneistä ensimmäisen rokoteannoksen on saanut jo yli puolet. Kakkosannoksiakin on annettu nyt kiihtyvää tahtia ja se myöskin sitten vaikuttaa tähän rokotustahtiin, että miten edetään ikäryhmissä, koska kakkosannoksiin menee enenevässä määrin myöskin rokotteita. Ja tällä hetkellä vajaa 8% on saanut kakkosannoksen. Tämä EU:n asettama tavoite ykkösannoksen 70% rokotuskattavuudesta niin tullaan todennäköisesti saavuttamaan kesäkuun lopussa meillä Suomessa. Ja edelleen tämä kaikkien halukkaiden tämä rokotteen saaminen, niin arvioidaan, että kaikki 16 vuotta täyttäneet olisi sen heinäkuun aikana saaneet ainakin yhden annoksen. No, tällä hetkellä tässä on vielä vähän tarkemmin näitä rokotuskattavuuksia. Tällä hetkellä ja todella ilahduttavasti 70 vuotta täyttäneet tosiaan yli 90% rokotuskattavuus. Varmasti kun otetaan vielä 60-vuotiaat siihen mukaan, niin 60 vuotta täyttäneet niin nousee myöskin tuohon 90%. Eli silloin olisi kaikki yli 60-vuotiaissa niin 90% rokotuskattavuus, joka on todella, todella korkea. Ja tällä hetkellä 50 vuotta täyttäneissäkin on jo yli 80% rokotuskattavuus. Ja näyttää nyt hyvältä siinä, että myöskin näissä vähän nuoremmissa ikäryhmissä kyllä kohisten noustaan, että korkealle nämä rokotuskattavuudet kyllä nousee ja toivottavasti ihan nuorimmissa ikäryhmissäkin. Koska kyllä myös nuorimmat ikäryhmät tarvitsevat rokotteen. Tässä on vain kuvaaja siitä, että missä ikäryhmissä, vaikka nyt tautitapaukset ovat laskeneet tai niiden määrä on laskenut, niin tuolla valtaosa on kuitenkin näissä nuoremmissa ikäryhmissä näistä tapauksista. Niin jotta viruksen kiertoa saadaan vähennettyä, niin pitää saada myöskin hyvä rokotuskattavuus nuoremmissa ikäryhmissä. Mutta tietysti sen oman ja läheisten terveyden takia on tärkeää, että myöskin nuoremmille rokotteen ottaminen. Rokotukset globaalisti ja EU:ssa lyhyesti ja edelleen maailmanlaajuisesti, niin rokotuskattavuus ei ole kovin korkea. Eli länsimaissa pääasiassa on korkeaa rokotuskattavuutta, mutta muualla maailmassa vielä hyvin matalaa. EU-tasolla Suomi on aika
hyvässä asemassa. Suomen rokotuskattavuus 18 vuotta täyttäneissä on vähän reilu 51% ja kakkosannos 8,7. Eli ykkösannoksessa ollaan edellä muita EU-maita tai keskiarvoa EU-maissa, mutta kakkosannoksessa selvästi jäljessä meidän pidemmän annosvälin takia. No, joitain vastauksia kysymyksiin, mitä on tullut, niin kuka saa rokotteja missä, niin pääsääntöisesti kaikki saavat siis rokotteen omassa kotikunnassaan. Ja paljon on tullut kysymyksiä siitä, että mitäs kakkosannoksen kanssa, kun kuitenkin sattuu se kakkosannoksen aika sitten kesällä ja kesälomalle, ollaan mökillä, niin valitettavasti tällä hetkellä niin emme voi sitä luvata, että saatte mökkikunnassa rokotteen, koska mökkikuntiin ei voida lähettää enempää rokotteita sen perusteella, paljonko siellä on kesäasukkaita. Meidän täytyy kuitenkin, me ei voida tietää, että ketkä ovat kesäasunnolla ja ketkä eivät. Valitettavasti meillä ei sellaisia rekistereitä ole, että tämmöiseen voisi ilmoittautua. Niin tämä tarkoittaa sitä, että kaikissa kunnissa rokotteita saadaan vain sen kunnan asukkaiden määrän perusteella. Eli ylimääräisiä siellä ei ole. Jos sitten oma aika on silloin, kun on mökillä, niin kehottaisin kuitenkin sieltä mökiltä voi käydä kerran kesässä siellä kotona niin hakemassa rokotuksen samaan aikaan. Ja sitten, jos ei onnistu, niin rokotusaika täytyy siirtyä myöhemmäksi. Rokotuspaikkakuntaa ei voi valita. Että on tullut kysymyksiä siitä, että jos viereisessä kunnassa rokotetaan jo 10 vuotta nuorempia kuin omassa kunnassa, niin voinko hakea viereisestä kunnasta, niin saan rokotteen aikaisemmin, niin ei voi. Rokotteita edelleen jaellaan kuntiin asukkaiden määrän mukaan ja toisaalta sitten nämä myöskin ajanvaraussysteemit on tehty niin, että ne on kuntalaisille. Suomen kansalaiset ovat oikeutettuja saamaan rokotteen, vaikka heillä ei ole kotikuntaa Suomessa. Jos he ovat rokotusvuorollaan tai rokotusvuoronsa jälkeen, eli ovat vanhempia ja sitten siellä oleskelupaikkakunnalla ja rokotetaan jo nuorempia, niin heillä on oikeus saada rokotus. Ja se rokote haetaan siis siitä oleskelukunnasta. Ulkomailla saatu aiempi rokotus voidaan kirjata Suomessa, ja varmasti kuulemme nyt myöhemmin sitten, että saako sitä näkyviin myöskin koronatodistukseen vai ei. Mutta lomalla olevat ulkomaalaiset eivät ole oikeutettuja saamaan rokotetta Suomessa. Jos taas ollaan pidempiaikaisesti useita kuukausia Suomessa, niin sitten ollaan oikeutettuja myöskin ulkomaalainen niin saamaan rokotteen Suomessa. No sitten vielä viimeiseksi tästä rokotevalmisteen valinnasta. Tästä on paljon ollut puhetta. Alle 65-vuotiaille niin RNA-rokotteilla pelkästään aloitetaan uusi rokotussarja, eli ykkösannos annetaan RNA-rokotetta. Ja ne, jotka ovat aikaisemmin saaneet AstraZeneca-rokotteet ykkösannoksena, niin annetaan toinen rokoteannos, joka tapauksessa RNA-rokotetta. Sitä ei saa valita itse, vaan alle 65-vuotiaille annetaan aina sitten RNA-rokote kakkosrokotteena. 65 vuotta täyttäneille niin voidaan antaa kaikkia näitä käytössä olevia koronarokotteita. Ja näin ykkösannosta, kun mennään hakemaan, niin 65 vuotta täyttänyt voi itse valita, että haluaako hän AstraZeneca-rokotteen vai RNA-rokotteen. Ja toinen rokoteannos pyritään antamaan sitten samaa valmistetta kuin ykkösannos, mutta tästä on poikkeuksena nyt se, että jos AstraZeneca-rokosta kieltäydytään, niin sitten annetaan RNA-rokotetta, mutta RNA-rokotteiden välillä ei saa valita. Eli jos haluaa sitten RNA-rokotetta AstraZenecan sijaan, niin sitten tulee Pfizerin rokotetta tai Modernan rokotetta riippuen siitä, että mitä siellä rokotuspaikalla on tarjolla. Ja 16-17-vuotiaille voidaan käyttää vain Pfizerin Comirnatyn rokotetta, koska muille rokotteille myyntilupaa näin nuorille ei ole. Ja sitten Hanna jatkaa. Joo, kiitos. Joitakin ajankohtaisia asioita koronarokotteesta ja rokottamisesta, jotka lähinnä on nostanut näistä saaduista kysymyksistä. Eli onko uutta tietoa ristiin rokottamisesta adenovirusvektori- ja mRNA-rokotteille ja onko näistä rokotteista saatava suoja tarpeeksi tehokas? Nyt eläinkokeiden perusteella me tiedetään, että suojatehon odotetaan olevan jopa parempi kuin kahdella samanlaisella rokotteella. Ja tästä meillä on tietoa
hepatiitti B-rokotteiden, influenssarokotteiden, ihmisen papillomavirusrokotteen ja Ebola-rokotteiden kohdalla, joissa on tämmöistä sekoittamista tehty. Eli aloitetaan yhdellä teknisellä alustalla ja sitten jatketaan toisella. Eli siltä pohjalta me odotetaan, että olisi jopa parempikin teho, mutta se näyttö, tieteellinen tutkimusnäyttö, niin se vielä odottaa itseänsä. Jos kaikki menee hyvin, niin ensi viikolla meillä jo on ensimmäisiä tuloksia, mutta voi mennä pitempään. Nämä valmistuu tuolta Isosta Britanniasta ja sieltä on jo julkaistu runsas viikko sitten turvallisuustietoa ja se kertoi, että kun aloitetaan adenovirusvektorirokotteella Astralla ja sitten jatketaan tuolla BioNTech Pfizerilla, niin siinä on tämmöiset ohimenevät reaktiot, kuume, lihassärky, väsymys, sairauden tunne, niin se on jonkin verran lisääntynyt, kun se on normaalisti ehkä tuommoinen 12%, niin nyt se lisääntyi sitten 35%. Ja tämmöisiä ristiinkäyttötutkimuksia, niin niitä on tekeillä myös Ruotsissa ja Tanskassa. Suomessa me myös ollaan suunnittelemassa tulevaisuutta ajatellen ja sitten Espanjassa, Irlannissa, Itävallassa, Hollannissa, Ranskassa ja Saksassa. Tämä on kaikille meille EU-maille tällä hetkellä hyvinkin tärkeä kysymys. Suomessa meillä on vielä se hyvä puoli, että kun meillä on rokotusrekisteri ja sairaaloiden ja poliklinikoiden rekisterit, niin me voidaan näitä tietoja yhdistämällä sitten myöskin seurata, että minkälaisia erilaisia terveystapahtumia sitten ihmisillä on, jos ne saa tällä tavalla ristiin rokottamisen jälkeisiä tapahtumia. Eli tietoa kyllä tulee, mutta että juuri nyt en voi sanoa teille rinta-äänellä, että suoja olisi ehdottoman paljon tehokkaampi tai ehdottoman paljon vähemmän tehokas, mutta että turvallisuudesta voidaan jo sanoa. No sitten kysymys on, että jos on saanut voimakkaita sivuoireita AstraZenecan ensimmäisestä rokotteesta, voiko vaihtaa RNA-rokotteeseen, vaikka olisi yli 65-vuotias? Ja Mia tuossa äsken itse asiassa kävikin tämän läpi, että näillä ihmisillä, jos on yli 65-vuotias ja on selkeitä reiluja allergisia oireita esimerkiksi, niin silloin voidaan vaihtaa yli 65-vuotiaillekin. Mutta meidän se pääviesti on se, että pyritään jatkamaan yli 65-vuotiailla sillä rokotteella, millä on aloitettukin. No, sitten kysyttiin sitä, että mitä hyötyä on rokotteista, jos ne eivät estä 100-prosenttisesti tartuntaa. Ja tämä on tietysti tärkeä kysymys, mutta mä muistuttaisin siitä, että meidän täytyy miettiä, että mitä me halutaan estää. Halutaanko me estää sitä vakavaa tautia ja sitä kautta niin kuin saada sitä suoraa suojaa sille ihmiselle, vai halutaanko me estää tätä tartuntaa, sitä infektiota, sitä lähipiirin tartuttamista, josta käytetään nimeä epäsuora suoja. Ja nyt kannattaa muistaa se, että silloin kun me lähdettiin linjaamaan tätä Suomen koronarokotusstrategiaa, niin silloin me otettiin päämääräksi, ja tämä on yhteensä sovittu ihan valtioneuvostoa asti, niin että me halutaan estää mahdollisimman paljon kuolemia ja elinvuosien menetystä ja vakavaa tautia ja sitä kautta varmistaa terveydenhuollon kantokyky. Että missään tässä ei ole niin kuin strategiassa tullut päälliseksi päämääräksi se, että me haluttaisiin estää sitä niin kuin tartuntaa sinänsä, vaan että se on se, että halutaan estää sitä, mihin se tartunta johtaa. Ja nyt sitten niin tästä näkökulmasta meillä on äärimmäisen hyviä rokotteita käytössä, jotka estää vakavia tauteja yli 90%. Eli näkisin, että ne on hirveän tehokkaita ja hyviä rokotteita ja niistä on paljon hyötyä, vaikka ne ei ehkä sitten 100% ehkäisiskään tätä infektiota ja sitä tartuntaa. Toki siinäkin nämä rokotteet on hirveän hyviä, että se tieto, mikä meillä niistä nyt on, varsinkin RNA-rokotteista on, että niiden infektion ja tartunnan ehkäisemiskyky on lähelle 90%. Ja sehän tietysti riippuu sitten taas ajasta, missä ollaan ja mitkä virusmuunnokset on liikkeellä. No, sitten kysyttiin sitä, että kuinka moni rokotteen saanut on sairastunut koronaan. Ja nyt jos katsoo, muutama päivä sitten kurkattiin taas noihin rekistereihin, me yhdistettiin rokotusrekisterin ja tartuntatautirekisterin tietoja,
ja siellä oli silloin noin 2,3 miljoonaa rokoteannosta annettu, ja niiden joukosta sitten löytyi ihmisiä 1661, jotka oli saanut tämmöisen niin sanotun läpäisyinfektion. Eli tämä on määrällisesti hirveän pieni, 0,07% kaikista rokoteannoksista, niin niiden jälkeen nähtiin tämmöinen läpäisyinfektio. Ja näistä valtaosa ei tarvinnut sairaalahoitoa. Niitä oli 123, jotka oli sairaalahoidossa ja 14 tehohoidossa. Mutta tämä rekisteri, muistutan, että se ei kerro meille sitä, että miksi se ihminen meni siihen laboratorionäytteeseen. Et miksi se näyte otettiin, että oliko se altistus vai oliko se joku rajanylitystilanne, että siinä haluttiin vain tarkistaa, ettei ole kantaja, vai oliko tällä ihmisellä oireita tai oliko sillä tauti tai joku muu. Että tämä ei sinänsä niin kuin kerro sitä, että nämä voi olla hyvinkin satunnaislöydöksiä, jolloin sitten se, että kuinka moni on sairastunut koronaan rokottamisen jälkeen, niin tämä rekisteriyhdistäminen ei meille sitä vielä kerro, mutta että meillä on vastaavanlainen tutkimus nyt sitten menossa, josta toivottavasti pian pystytään teille kertomaan siitä, että kuinka hyvin todellakin sitten nämä rokotteet suojaa, eli kuinka moni rokotteesta huolimatta todella on sairastunut vakavampaan tautiin, ja se taas vaatii paljon pitkällisempää analyysiä, ja siihen me toivottavasti tullaan jo ensi viikolla, että voidaan teille kertoa. Ja sitä kautta me pystytään sitten tietysti laskemaan sitä, että mikä se rokotteen teho tässä laajassa käytössä on. No, sitten oli huolta siitä, että voisiko jokin lääkitys heikentää koronarokotteen tehoa. Ja me tiedetään näistä Suomessa käytössä olevista rokotteista, että ne on erittäin voimakkaita immuunireaktion käynnistäjiä. Mutta on tietysti joitakin tilanteita, joissa sitten näinkin voimakkaasti toimivat rokotteet niin ei saa parasta mahdollista suojaa. Ja tämmöisiä on, kun käytetään immuunipuolustusta heikentäviä lääkkeitä. Ja sellaisia on esimerkiksi syöpälääkkeet. Miten paljon on kysytty, että miten on biologiset lääkkeet, joita käytetään erilaisiin autoimmuunitautien hoitoon, että kuinka paljon ne sitten heikentää sitä rokotteen tehoa, mutta tätä me ei vielä ihan tarkasti tunneta, että kun meillä tämä rokotettujen massa lisääntyy ja kun heidän seuranta-aikansa lisääntyy, niin sitten me voidaan laskea tätäkin ja katsoa sieltä näitä erilaisia riskiryhmiä, joilla on erilaisia lääkkeitä, joita me saadaan Kelan hoitorekisteritiedoista, niin sitten me pystytään vastaamaan tähän, mutta että Suomesta ei ja maailmaltakaan ei tähän vielä kauheasti vastauksia ole. No, sitten oli kysymys siitä, että onko rokotesuoja huonompi 4 viikon rokotusvälillä, että pitäisikö 3. tehosteannos saada tällöin nopeammin. Ja se immunologinen periaatehan on se, että mitä pidempi väli, niin sitä parempi on se immunivasteen kypsyminen. Eli pidempi väli kaiken kaikkiaan olisi parempi kuin aivan lyhyt, mutta mitä se tarkoittaa sitten tälle tehosteannokselle, niin sitä me ei vielä myöskään tunneta riittävästi, että tämä on liian lyhyt aika ollut seurata rokotettuja 2 annoksen jälkeen. Mitä me tiedetään 2 annoksen jälkeen on, että nämä vasta-ainetasot, neutraloivia vasta-aineita, ne on erittäin korkealla tasolla, mutta vielä me ei osata sanoa, että laskeeko ne sieltä sitten seuraavan 1,5 vuoden kuluttua niin, että tarvittaisiin jo 1,5 vuoden tai vuoden kuluttua tehosteannoksia, että tähän aika tulee näyttämään meille vastaukset. Se, mitä me tiedetään luonnon taudista on, että kun on sairastanut koronataudin, niin on näitä suojaavia vasta-aineita ainakin 1,5 vuotta. Ja nyt on enenevässä määrin tietoa myöskin siitä, että tämä solusitoinen immuniteetti, se kestää erittäin hyvin. Eli nämä yhdessä laskien, niin voi hyvinkin olla niin, että ihminen, joka on saanut 4 viikon rokotusvälillä 2 annosta rokotetta, niin ei tule tarvitsemaan sitä 3. tehosteannosta kauhean pian, vaan voidaan odottaa. Mutta että tähän meille tulee vastauksia, kun tieto lisääntyy. Ja sitten kun me mietitään sitä, että kuinka tehokkaita nämä koronarokotteet on, ja tämä me ollaan käyty läpi aikaisemmissa webinaareissa, niin mä aina muistutan siitä, että vaikka tämä on hyvin yksinkertainen tämä algoritmi, millä se rokotteen teho lasketaan, että se on 1 miinus riskisuhde, ja riskisuhde lasketaan, että mikä se ilmaantuvuus taudilla on
on rokotetuissa ja verrataan sitä rokottamattomiin, niin aina pitää sitten kysyä itseltä, että jos te näette yksittäisen tuommoisen teholuvun, niin kysykää itseltään, että koska on tutkittu ja missä tämä on tutkittu ja keitä siellä on tutkittu, onko ne nuoria vai vanhoja, onko se Suomessa tutkittu vai jossain muualla EU:ssa vai jossain ihan toisella mantereella, millä tavalla on tutkittu, että onko otettu PCR-näyte vai onko otettu vasta-ainenäytteitä vai mitä on tehty ja mikä on se tehon mittari, että onko se vaan tämmöinen koronainfektio, oireeton sellainen tai lieväoireinen vai onko se ihan kunnolla sairaalahoidettava tauti. Ja yhä enemmän pitää kiinnittää huomiota myöskin siihen, että mikä tuossa tutkimuspaikassa niin oli se vallitseva virustyyppi, että me selvästi nähdään, että koronavirus ei ole yksi ainoa virus, vaan se on erilaisia muunnoksia ja erilaisilla muunnoksilla niin voi olla mahdollisuus sitten väistää sitä rokotteen antamaa suojaa. Eli kaikki nämä tiedot on hirveän tärkeitä, kun te luette niitä tehotutkimustietoja sieltä Ilta-Sanomista ja Iltalehdistä ja Hesarista, mistä luettekin sitten. Sitten oli kysymys siitä, että miksi rokotteita on kehitetty useita erilaisia samaan virukseen, että miksi yksi ja sama rokote ei käy kaikille ja mistä rokotettava tietää, mikä valmiste on sopivin ja turvallisin juuri itselle. No, jos tuohon ensimmäiseen kysymykseen vastaan, niin tämähän on ollut kilpajuoksua pandemia vastaan ja useita valmistajia ja useita eri rokotteita, erilaiset akateemiset ryhmät on ollut kehittämässä juuri sen vuoksi, että kun tämä on pandemia, kun tämä on kaikilla mantereilla, että on aika vaikeaa oikeastaan niin kuin ajatella, että yhdellä ainoalla rokotteella pärjättäisiin. Tässä on nyt tämmöinen läpileikkaus maisemasta siitä, että kuinka paljon erilaisia rokoteaihioita on yli 300 rokoteaihiota on ollut tuossa toukokuun alussa kehitteillä, ja niistä niin yli 80 on ollut kliinisissä tutkimuksissa, ja 13 on otettu jo laajaan käyttöön, ja näette, että siellä on hirveästi erilaisia niin sanottuja teknisiä alustoja, että näiden RNA- ja adenovirusvektori Ten lisäksi niin siellä on paljon muitakin rokotteita, mitä meillä ei vielä ole, mutta että mitä maailmalla paljon käytetään. Ja hyvä, että käytetään maailmalla, koska jos me oltaisiin oltu vain muutaman rokotteen varassa ja muutaman valmistajan varassa, niin eihän meillä mitenkään olisi niinkään hyvä rokotekattavuus kuin mitä Mia teille äsken näytti. Ja sitten tietysti se, että miksi se yksi ja sama rokote ei käy kaikille ja niin se johtuu siitä, että nämä on uusia rokotteita. Me ei tiedetä ihan tarkalleen niiden kaikkia ominaisuuksiakaan vielä, kun me ollaan niitä lähdetty käyttämään. Ja mitä enemmän ihmisiä rokotetaan, niin sitä enemmän tietoa tulee. Ja sitten me joudutaan muuttamaan meidän suosituksia, jos tulee esille jotain odottamatonta, oli se sitten hyvää tai huonoa. Ja periaate on se, että THL antaa suositukset suomalaiselle, mutta että joskus tarvitaan sitten yksilöllistä harkintaa. Esimerkiksi just tämmöisen allergisen reaktion jälkeen, jos on tulossa leikkaus tai syöpähoito tai elinsiirto, niin silloin tehdään yksilöllisen harkinnan kautta näitä päätöksiä. Mutta että muuten niin nämä tämmöiset THL:n väestötasoiset suositukset on ne, millä mennään. Ja luotetaan siihen, että me pystytään ne tekemään mahdollisimman paljon näyttöpohjaisesti. Että ne perustuu sillä hetkellä parhaimpaan mahdolliseen tieteelliseen näyttöön, mitä meillä näistä rokotteista on. Ja tuossa olikin muistutuksena vielä tuo maailman rokotuskattavuus, että kiitos kaikkien niiden eri rokoteaihioiden, mitä me ollaan saatu käyttöön, niin näinkin monessa maassa on saavutettu hyvä rokotuskattavuus, vaikka sitten koko maailman näkökulmasta niin on vielä paljon toivottavaa. Ja tässä oli varmaan se, mitä mulla oli sanottavana, ja jatkaako Maija tästä? No niin, kiitoksia. Eli apua, täältä tulee kaikki Hannan lisäslaidit ensiksi. Juju, mä menen. No niin, eli joo, siis mä oon Maija Kaukonen Fimeasta ja kerron teille COVID-rokotehaitoista, mitä tällä hetkellä niistä nyt tiedetään. Eli tässä nyt sitten
Rokotehaitoista on ilmoitettu meille todella paljon, mutta me tiedettiin, niin kuin tuossa Hanna äsken sanoi, niin nämä koronavirusrokotteet, erityisesti RNA-rokotteet, ne on erittäin immunogeenisia. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että ihmisen elimistö reagoi voimakkaasti ja siitä tulee sitten erityyppisiä oireita. Ja nämä nyt sitten, kun kliinisissä tutkimuksissa on ollut jo 10 000 potilaita, niin nämä on ne, mitkä haitat on kerätty sieltä ja todettu, että näitä esiintyy paljon. Eli lähtökohtaisesti tässäkin näin, niin Pfizerin rokotteella yli 80% rokotetuista saa joka tapauksessa vähintään sen injektiokohdan kipeäksi. Sitten erilaisella kombinaatiolla väsymystä, päänsärkyä, lihas- ja nivelkipuja ja tämän tyyppisiä. Sama koskee Modernaa, hieman erilaiset prosenttiluvut, mutta joka tapauksessa niin kuin hyvin samankaltaisia oireita ja soveltuvat erittäin hyvin tämmöiseen ihmisen immunologian aktivoitumiseen. No sitten AstraZeneca, joka on ollut paljon tässä keväällä nyt niin kuin tapetilla, niin tässäkin me tiedetään jo lähtökohtaisesti, että kliinisten tutkimusten vaiheessa niin rokotereaktioita tulee paljon ja nämäkin on hyvin samankaltaisia kuin mitä noilla RNA-rokotteilla, mutta ehkä prosenttiosuuksilla sillä tavalla eroavat, että tärkeimpänä on tämä kuumereaktio ehkä, joka niin kuin on siellä esiintynyt 40%, kun taas sitten RNA-rokotteilla se olisi noin 10%. Mutta näissäkin on kanssa vaihtelua ja sitten RNA-rokotteista, niin yleensä ensimmäisen annoksen jälkeen niin kuin oireet on lievempiä, kun taas sitten AstraZenecalla, jotka saavat 2 annosta sitä, niin 2. annoksen jälkeen yleensä on vähäisempiä oireita. No sitten Fimeassa me julkaistaan meidän nettisivuilla nykyään näitä haittavaikutusilmoituksia, joita meille tulee. Ilmoitusaktiivisuus on hyvin runsasta. Meille saa ilmoittaa sekä terveydenhuollon ammattilaiset että kuluttajat ja tätä oikeutta ilmoittaa on käytetty hyväksi. Ja nyt tässä näin on sitten näitä kokonaismääriä, mutta nyt täytyy myöskin sitten jo sanoa, että tässä alkaa pikkuhiljaa, koska meillä on ilmoituksia tulee runsaasti ja niitä käsitellään kiireellisyysjärjestyksessä, mikä johtaa siihen, että nämä vakavat haitat viedään ensimmäisenä tietokantaan ja katsotaan, että mitä sieltä on tullut ja arvioidaan, että miten niiden kanssa toimitaan. Niin nyt alkaa näyttää siltä, että vakavia ilmoituksia olisi tullut enemmän kuin ei-vakavia. Se ei varsinaisesti pidä paikkaansa, vaan se tarkoittaa nyt tällä hetkellä sitä, että näitä ei-vakavia vaan on jonossa odottamassa käsittelyä. Ne laitetaan sinne kyllä, mutta ne laitetaan ajallansa. Mutta verrattuna sitten taas annettujen rokoteannosten määrään, niin haittojen määrä on, tai ilmoitettujen haittojen määrä on varsin kohtuullinen. No mitä ilmoitetut rokotehaitat sitten on tällainen myyntiluvan myöntämisen jälkeen? Ne painottuu pääsääntöisesti työikäisiin rokotettuihin, mutta se mitä täällä on, niin ihan samalla triadilla tulee, kun tuli kliinisissä lääketutkimuksissa kuume, päänsärky, lihaskipu, väsymys. Molemman annoksen saaneista, osa on ilmoittanut meille tästä, niin näilläkin on ihan samantyyppinen oirekuva. Mutta se, mikä tulee huomioida ja mikä ehkä tässä nyt on ollut hieman yllätyksenä, niin on juuri sitä, että esimerkiksi kun kuumereaktioita tulee, niin se voi johtaa lyhytaikaiseen sairaspoissaoloonkin. Eli kuumeisena ei enää sitten mennä töihin, vaan jäädään se potemaan kotiin. Ja sitten ilmoituksista, niin meillä on tullut noin 16% näistä on ilmoittanut, että he ovat saaneet molemmat rokoteannokset ja sitten 40% ilmoitti, että se on ensimmäisen rokoteannoksen jälkeen tulleet haitat ja sitten osassa ilmoituksista ei ole ollut tällaista tietoa saatavilla. Rokotehaitat, miltä ne sitten näyttävät? Tämä on nyt sitten tietoa, joka suoraan on löydettävissä meidän nettisivulla ja ne, jotka haluavat sitä tarkemmin käydä katsomassa, niin suosittelen menemään sinne. Mutta niin kuin mä sanoin, niin nämä on nyt myyntiluvan myöntämisen jälkeen, mitä meille Fimeaan on ilmoitettu. Ja tällä elinryhmittäin kasattuna, niin nimenomaan nämä yleisoireet on ihan tärkeimpinä. Hermostossa johtavana on päänsärky, tuki- ja liikuntaelin haitoissa, lihasnivelkivut ja tämän tyyppisesti eteenpäin. Ja hyvin samankaltaisia haittavaikutuksia näillä rokotteilla on. Tässä nyt vain esimerkinomaisesti mä näytän tämän taulukon, minkälaisena se data löytyy sieltä meidän sivuilta. Eli tässä on tarkemmin vielä avattuna sitä, että minkälaisia reaktioita on siellä tiedossa. Ja tuossa on myöskin sitten se nettiosoite, mitä kautta meidän Fimean nettisivuilta näitä
näitä pääsee katsomaan. Ja tämä raportti päivitetään joka viikko sinne meidän nettisivuille, eli tieto lisääntyy koko ajan. Kiitoksia. Hyvää alkuiltaa kaikille. Minä olen Miia Mustonen ja tulin Kelasta teille kertomaan vielä näistä koronatodistuksista. Ensi alkuun koronatodistuksethan löytyvät täältä Omakanta-palvelusta, joten ihan lyhyt muistutus siitä, että mikä tämä Omakanta-palvelu on. Eli sehän on kansalaisen verkkopalvelu, tämmöinen valtakunnallinen palvelu, josta kansalainen pääsee näkemään ne omat terveystietonsa. Ja tässä kohtaa vastaankin oikeastaan jo kysymykseen on tullut kysymys, että mitenkäs se todistuksen muodostuminen sitten onnistuu, jos saan vahvistusrokotteen, tehosterokotteen eri paikasta kuin sen ensimmäisen rokotteen. Niin todella, kun meillä on kyseessä valtakunnallinen palvelu, niin todistuksen muodostuminen onnistuu vallan mainiosti, vaikka saisikin eri paikoissa näitä rokotuksia. Sitten vähän tästä kansallisesta koronarokotustodistuksesta, joka nyt sitten eilen otettiin käyttöön. Niin todella se Omakanta-palveluun kirjaudutaan sieltä Kanta.fi-sivuilta niillä verkkopankkitunnuksilla esimerkiksi. Ja tämä todistus tämä sisältää tiedot henkilön saamista koronarokotuksista. Yhdellä todistuksella kielinä on sekä suomi, ruotsi ja englanti. Ja tämän todistuksen voi saada jo heti ensimmäisen rokotuksen jälkeen. Eli siinä todistuksella siinä näkyy viimeisimmän rokotteen tiedot, ja siinä todistuksella näkyy myös sitten saatu annosnumero. Eli tätä on myös jonkun verran kysytty, että nyt kun minä olen saanut kaksi rokotetta, niin saanko minä nyt sitten kaksi erillistä todistusta, mutta todella se on niin, että siinä todistuksella näytetään sen viimeisen rokotteen tiedot, mutta siinä kuitenkin kerrotaan monennesta, kun annoksesta on kyse. Ja tämä todistuksen malli, niin tämä sanelee, on jo tehty sen mukaisesti, mitä sitten EU-todistus tulee olemaan. No nyt kun me ollaan tehty tätä koronarokotusprojektia, muutosta, niin tämä on edellyttänyt aika massiivisia muutoksia ihan tuonne terveydenhuoltoon, terveydenhuollon tietojärjestelmiin sekä sitten Kanta-palveluihin. Ja nyt tästä johtuen tällä hetkellä on se tilanne, että ihan kaikille sitä todistusta ei vielä sieltä Omakanta-palvelusta löydy, vaikka olisitkin jo saanut sen koronarokotuksen. Niin tällä hetkellä ohjeistus on se, että odota ihan rauhassa. Näitä muutostöitä tehdään parhaillaan eri puolilla Suomea, eli paikallisesti tämä tilanne vaihtelee jonkun verran. Jos kuitenkin sulla on sellainen tilanne, että sä välttämättömästä syystä nyt tarvitset todistuksen tästä koronarokotuksesta, niin silloin sun on oltava yhteydessä sinne omaan terveyskeskukseen. No missä tätä kansallista koronatodistusta tällä hetkellä voi käyttää, niin on mahdollista, että tästä on jo tällä hetkellä hyötyä siellä rajan ylitystilanteissa. Tilanne on kuitenkin se, että sun on ihan itse tarkistettava, että hyväksyykö se kohdemaa tämän todistuksen, joka nyt sitten, joka on tämä meidän Suomen kansallinen koronarokotustodistus. Eli on tarkistettava aina sen kohdemaan maahantuloon liittyvät ohjeistukset. Esityksen lopussa löytyy myös sitten linkkejä, että mistä sä voit tällä hetkellä saada tietoa näiden kohdemaiden vaatimuksista. Kuitenkin minäkin tässä kohtaa haluan muistuttaa, että tällä hetkellä matkustamista on kuitenkin yhä syytä välttää, koska monessa maassa tämä koronatilanne on edelleenkin huono. Tämä työ, mitä me ollaan nyt tehty, niin tämähän tulee palvelemaan sit myös tämän pandemian jälkeen. Eli meiltä on tosi paljon toivottu ja odotettu, että kansalainen pääsisi paremmin näkemään niitä omia rokotustietojaan. Niin tämä työ palvelee nyt myös sitten niissä tilanteissa. Ja samaten, että jos sitten tulee tarvetta muodostaa näitä todistuksia muistakin rokotuksista, niin meillä on sitten siihenkin jo valmius olemassa. Sitten on ihan muutamia kuvia tuolta Omakanta-palvelusta. Eli tässä näkyy nyt Omakanta-palvelun
etusivu, sinne kun kansalainen kirjautuu tuossa keskellä, on jo mahdollista siirtyä tuohon kohtaan, josta sitten voi tarkistaa, että onko siellä se koronarokotustodistus olemassa. Samoin tuolla vasemmassa navigaattorissa alimpana, niin sinne on tullut nyt sitten uusi kohta, tuommoinen koronatodistus. Ja siellä sitten koronatodistus sinne kohtaan, kun menee, niin siellä tarjotaan lisää informaatiota tästä, mikä tämä koronatodistus on. Ja tuolla alimpana oleva painike, niin sitä painamalla saa tarkistettua, että löytyykö se todistus jo täältä Omakannasta. Ja täältä se todistus sitten näyttää. Ja todella tämän voi kansalainen itsellensä tulostaa paperille, tai jos tämän haluaa tallentaa jonnekin muualle omaan käyttöön, kännykkään tai tietokoneelle, niin se on ihan mahdollista. Tämä on tämmöinen PDF-todistus. Kannattaa kuitenkin huomioida, että todistus sisältää henkilötietoja, eli turvallisesti sitten käsitellä myöskin tätä dokumenttia. Sellainen huomio vielä, että tämähän ei ole matkustusdokumentti, eikä tällä voi todistaa henkilöllisyyttä. Näette, että tuolla vasemmassa yläreunassa on tuo tuommoinen koodi, niin todellakin tuolla koodin takana löytyy sitten myös nämä tiedot tästä saadusta rokotuksesta ja näitä henkilötietoja. Ja lisäksi se sisältää tämmöisen sähköisen allekirjoituksen, jolla voidaan varmentaa tämän todistuksen aitous. Sitten tässä näytetään vielä kohta, eli tuolla navigaattorista löytyy tuommoinen kohta kuin rokotukset, niin sinne se on nyt oikeastaan se kohta, mihin rupeaa kertymään nämä rokotustiedot niin, että kansalaisen on helppo sitten nähdä hänelle annetut rokotukset. Nyt siellä, jos tällä hetkellä se näyttää tämmöistä tyhjää rokotuskenttä, niin silloin se myös tarkoittaa sitä, että sitä koronatodistusta ei voida teknisesti muodostaa. No mistä tämä sitten mahtaa johtua, että se on tyhjää, niin siihen on useita syitä. Ensinnäkin on tietenkin, no, jos ei ole saanut vielä rokotusta, niin silloinhan tämä näkymä on tyhjä. Mutta sitten, miten terveydenhuolto arkistoi tietoja kantapalveluihin, niin siinä voi olla pientä viivettä. Lain mukaan maksimiviive on 5 vuorokautta. Nyt jos on saanut sen koronarokotuksen, siitä on jo useampi viikko aikaa ja ei siltikään vielä näy täällä näitä tietoja, niin voi johtua siitä, että siellä nyt terveydenhuollon osalta, IT-järjestelmän osalta on vielä ne muutostoteutukset kesken, eli niitä siellä parhaillaan tehdään. Ja sitten toinen tilanne on tietenkin myös se, että jos kirjaamisessa on puutteita, että sinne on jäänyt vaikka annosnumero merkitsemättä, niin se on myös, silloin myöskään ei pystytä muodostamaan tätä koronarokotustodistusta. Sitten ihan muutama sana vielä tästä EU:n yhteisestä koronatodistuksesta. Eli tätä kohtihan me olemme menossa. EU:ssa on asetusluonnos julkaistu ja hyvin pitkällä jo se valmistelu, ja siellä on tämän hetken arvio, että se tulisi voimaan tuossa kesäkuun lopussa, heinäkuun alussa. Ja siinä olisi sitten tämmöinen 6 viikon siirtymäaika EU-maille aikaa toimeenpanna sitten tämä EU-yhteinen koronatodistus. Ja tämä EU-yhteinen koronatodistus, tämä on sitten se, joka sisältää todistuksen koronarokotuksista, todistuksen koronatestituloksesta sekä todistuksen mahdollisesti sairastetusta koronavirustaudista. Ja nämäkin todistukset sitten tulee oma kantapalvelu kansalaisen saataville. Ja tästä todistuksesta on sitten mahdollisuus saada myös sitten paperinen versio maksutta tuolta julkisesta terveydenhuollosta. Ja tämän EU-yhteisen koronatodistuksen tämän käyttötarkoitus on myöskin edistää sitä vapaata liikkuvuutta EU-maissa, eli siellä rajan ylitystilanteista. Eli on mahdollista, että tämän avulla tämä voi vapauttaa sinut sitten karanteenista. Mutta tästä tullaan kertomaan vielä lisää sitten, kun valmistelu etenee, niin tästä jaetaan lisää informaatiota vielä.
Ja täällä oli sitten vielä lopuksi näitä linkkejä, mistä on mahdollista hakea lisätietoja ja myöskin nämä Kelan kantapalvelujen asiakaspalvelun yhteystiedot, eli Kela voi jakaa yleistä informaatiota kantapalveluihin liittyen ja tietenkin tukea siellä siinä oma kantapalvelun käytössä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia paljon esityksistä. Siirrytään sitten näihin kysymyksiin. Ensin muutama yleinen kysymys koronarokotteista. Jääkö koronarokotuksesta jotain elimistöön vai poistuvatko sen aineosat elimistöstä? No, otanko minä vai sinä? Siis meidän käsityksen mukaan niin nämä nykyiset rokotteet, RNA-rokotteet ja adenovirusvektorirokotteet, niin ne on sellaisia, jotka hyvinkin nopeasti menee tavallaan niin kuin rikki sen jälkeen, kun ne on itse sen toimintansa siellä ihmissolussa tehnyt, niin sitten ne hajoaa ja niistä sitten elimistä putsaa ne sieltä pois. Eli niistä ei pitäisi jäädä mitään tämmöistä muuta kuin immunologinen muistijälki, mutta että niitä itse niin kuin rokotteen osasia niin ei jää. Eikä niitä itse asiassa mene myöskään sikiöön, että sitäkin on kysytty, että raskauden aikana meneekö ne sikiöön tai meneekö ne äidinmaitoon, niin tästäkään ei ole näyttöä, että näin tapahtuisi. Hyvä. Koronarokotteen saaneille tuli höllennystä karanteenin suhteen. Mihin tämä perustuu, kun kuitenkin rokotteen saanutkin voi sairastua ja tartuttaa muita? No, höllennyksiä tuli siitä syystä, että kun on saanut 2 annosta rokotetta, niin silloin se, niin kuin se suoja itselle on jo äärimmäisen hyvä. Mulla on yli 90% tehossa vakavaa tautia vastaan. Ja me tiedetään, että myöskin ne virusmäärät laskee huomattavasti, ihan merkitsevästi. Että silloin kun 2 rokotettua kohtaa, täysin rokotettua kohtaa, niin siinä ei ole mitään järkeä enää sitten pitää maskia, että miltä he suojaa. He on itse suojassa ja he ei pysty juurikaan tartuttamaan, että siinä ei tarvita, mutta sitten ne niin kuin se, että kun mennään sitten julkisiin liikennevälineisiin tai muihin tämmöisiin, niin silloin se pienikin riski, mikä saattaa olla 2 kertaa rokotetulla, niin toistaiseksi niin suositellaan, että siellä käytetään maskeja, koska on pieni mahdollisuus, että myöskin rokotettu voisi sitten välittää infektio huonossa tapauksessa. Ja tietysti meidän täytyy katsoa koko ajan, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa, että mitä nämä virusmuunnokset tekee. Tällä hetkellä ollaan oltu huolissaan Intian variantista, jossa selvästi se pääsee varsinkin ensimmäisen annoksen jälkeen niin kuin tältä rokotesuojalta karkaamaan. Niin pitää myöskin miettiä, että missä tilanteessa just nyt ollaan ja mikä on se valtavirus. Että nämä tulee vaikuttamaan sitten siihen, että minkälaisia suosituksia tullaan jatkossa antamaan. Hyvä, kiitoksia. Entä onko sellaisia terveydellisiä syitä, että koronarokotetta ei voi ollenkaan ottaa? No, eipä juuri. Eli kakkosannoksen suhteen tietysti, että jos saa anafylaktisen reaktion ykkösannoksesta, niin silloin asia tulee miettiä uudestaan, mutta silloinkin asia voi vielä harkita niin kuin rokotetyypin perusteella. Mutta noin lähtökohtaisesti, mitä sairaampi ihminen on, niin sitä enemmän hän yleensä hyötyy koronarokotuksesta, koska silloin infektio taas itsessään on paljon vaarallisempi. Hanna kommentoi lisää. Meillä on siis se tilanne, missä on hyvin hauras ihminen, joka on elämänsä ihan siellä loppumetreillä. Mm. Ja me ollaan puhuttu siitä, että jos ihminen on tämmöisessä tilanteessa, että ajatellaan, että hän elee kauhean montaa elinpäivää tai elinviikkoa tai elinkuukautta, sitä hän on vaikea tietää. Mm. Mutta että jos hän on hyvin hauras, niin silloin harkittaisi hänen ja hänen lähipiirinsä ja häntä hoitavan lääkärin kanssa, että tarvitseeko hän sitä, tai ei kysymys, hän varmaan tarvitsisi sen rokotteen, mutta että kestääkö hänen hauras terveytensä tätä näistä rokotteista tulevaa voimakasta kuumereaktiota tai muuta. Ja nämä on ehkä niitä harvoja ihmisiä, joilla sitten terveydentilan tai iän vuoksi tai odotettavissa olevan eliniän vuoksi niin päädytään, että ei rokoteta. Joo, no tämä on juuri sen täydennyksenä, eli juuri senhän takia silloin aluksi todettiin, että saattohoitovaiheessa olevia ihmisiä ei tulisi enää rokottaa. Ja myöskin juuri tämä näin, että jos ihminen on niin iäkäs ja hauras, että pelkkä kuumereaktio
voi viedä hänen terveytensä niin kuin epätasapainoon ja hän menehtyy siihen, niin tällaisissa tilanteissa rokottaminen ei kannata. Toki tietysti nämä ihmiset sitten ovat koronavirusinfektion suhteen hyvinkin suuressa riskissä menehtyä, mutta sitten ehkä se onkin nämä muut suojatoimet, joilla sitten taistellaan tautia vastaan enää. Hyvä, kiitoksia. Entä mitä jos toinen rokoteannos jää jostain syystä ottamatta? No, jos toinen jää ottamatta, niin silloin me ei saada parasta mahdollista suojaa. Että kyllä se vaan niin on, että vaikka se ensimmäinenkin annos näillä molemmilla rokotteilla tai näillä kolmella rokotteilla, mitä meillä on ohjelmassa, niin ensimmäisellä annoksella saadaan jo oikein hyvä suoja vakavaa tautia vastaan. Mutta jos me halutaan pitkäkestoinen suoja ja paras mahdollinen suoja, niin kyllä silloin se toinen annos pitäisi ottaa. Hyvä, kiitoksia. Voinko saada rokotteen aiemmin kuin oman ikäryhmäni vuoro olisi, jos olen esimerkiksi lähdössä pidemmäksi aikaa ulkomaille töihin tai opiskelemaan? No, valitettavasti tällä hetkellä ei oikein voi saada, että meillä on poikkeuksia tähän 12 viikon rokoteannosväliin, että ilmoitettiin, että AstraZenecan rokotteen suhteen, jos haluaa sen toisen AstraZenecan annoksen aikaisemmin, niin se on mahdollista, että se laitettiin annosväli 8-12 viikkoon. Ja tämä perustuu ensinnäkin siihen, että AstraZenecaa meillä on nyt tarpeeksi kakkosannoksiin niille, jotka ykkösannoksen on saaneet, että odottaa ei tarvitse. Mutta sitten taas näissä RNA-rokotteissa, niin se on jonkun ykkösannoksesta pois. Eli tällä hetkellä, kun ei vielä ole niin paljon rokotteita, että voitaisiin antaa ylenmäärin kaikille annoksia, niin tätä annosväliä ei lyhennetä. Ja nyt meillä on kuitenkin myöskin tutkimustietoa siitä, että pidempi aikaväli näiden kahden annoksen välillä niin antaa sitten paremman suojan niin enenevässä määrin, eikö niin Hanna, että tämä kannattaa, joten tämä 12 viikon antoväli on osoittautunut erittäin hyväksi ratkaisuksi. Mutta on tietysti varmasti poikkeuksia. Sitten on tietysti tämmöisiä, jotka on syöpähoitojen tai muiden tällaisten hoitojen takia, niin täytyy katsoa yksilöllisesti tätä rokotteiden antoväliä. Niin tämmöisiä lääketieteellisiä poikkeuksia sitten voi olla. Kiitoksia. Intian variantista tässä jo vähän puhuttiinkin, mutta miten nämä koronarokotteet toimivat Intian virusmuunnosta vastaan? Nyt Intian virusmuunnoksia on itse asiassa 3 kappaletta, että nyt sielläkin täytyy puhua jo 3 eri muunnoksesta ja niistä yksi, niin kyllä jonkin verran sitä rokotteen suojaa väistää. Ja se brittiläinen tutkimus, joka julkaistiin viime lauantaina, niin siinähän näkyy se, että sekä BioNTech Pfizerin että AstraZenecan rokotteiden osalta, niin ensimmäisen annoksen jälkeen se suojateho oli tuommoinen 33-34%. Ja selvästi matalampi kuin mitä se on muita muuntoviruksia vastaan, joka on noin 50%. Ja sitten kun saatiin se toinen annos, niin sen jälkeen se suojateho oli lähes yhtä hyvä kuin sitä Kentin varianttia tai tätä Wuhan alkuperäistä virusta vastaan. Et jonkin verran lievää alenemaa siellä on, mutta ei huomattavasti. Mutta se viesti tästä on se, että Intian variantin, yhden niistä variantin kanssa, niin ehkä on niin, että tarvitaan hiukan lyhkäisemmällä aikavälillä se toinen annos, mutta meillä ei Suomessa ole vielä syytä tähän mennä, että meillä on kuitenkin niin harvinaiset nämä tapaukset toistaiseksi, mutta jos siitä tulisi meille valtavirus, niin silloin se saattaisi vaikuttaa siihen, että meidän täytyy uudestaan kysyä itseltämme, että mikä on se optimaalisin aikaväli kahden annoksen välillä. Kiitoksia. Entä kuinka pitkään kahden koronarokoteannoksen antama suoja kestää? Kuinka pitkään suoja kestää, me ei vielä tiedetä. Aika näyttää sen, mutta että nämä on erittäin immunogeenisia rokotteita, jotka saa aikaan hyvin laajan immuunivasteen, sekä vastainevasteen että solusitoisen vasteen. Ja varsinkin se solusitoinen vaste, niin sen
en muistanutkaan sanoa tuossa, kun puhuttiin Intian variantissa, että siihen solusitoiseen vasteeseen, eli T- ja B-soluihin, niin nämä variantit ei ole vaikuttanut. Että se on hyviä uutisia, että se on se, mitä me tarvitaan niin kuin vakavaa tautia vastaan. Ja jos tämä pysyy paljon pitempään kuin vasta-aineet, niin silloin se tarkoittaa, että meillä on vakavalta taudilta hyvinkin pitkäkestoinen suoja. Mutta tätä me ei vielä tiedetä. Että nämä on tämmöisiä immunologisia päättelyketjuja, ja mitä labratulosten pohjalta me ollaan nähty. Mutta mitä se käytännössä sitten tarkoittaa, niin meidän pitää vielä seurata. Jatketaan tästä sen verran, että tarvitaanko todennäköisesti vielä kolmas rokoteannos? Se on mahdollista, että tullaan tarvitsemaan, mutta että siihen meillä ei ole vielä riittävästi tietoa, että me voitaisiin sanoa, että koska se tarvitaan. Että se riippuu siitä, että muuntuuko tämä virus sillä tavalla tavalliseksi ihmisen koronavirukseksi, joka on vain lievä, vai jatkaako se koko ajan niin kuin uusia muunnoksia, jotka edelleen aiheuttaa vakavaa tautia ja pystyy murtamaan tätä nykyistä rokotesuojaa. Että näihin me saadaan kysymyksiä tulevien kuukausien aikana. Hyvä. Mennään sitten lasten rokotuksiin. Milloin lapsia voidaan alkaa rokottaa Suomessa ja onko tälle edes tarvetta? Hyviä kysymyksiä, ja THL on perustanut kansallisen rokotusasiantuntijaryhmän alaryhmän, jota vetää professori Terhi Tapiainen Oulun yliopistolta. Ja se nimenomaan kysyy tällä hetkellä, että mikä on suomalaisten lasten koronatautitaakka, onko erilaisia lasten riskiryhmiä, mikä lasten rooli on tartuntaketjuissa, mikä on sitten rokotteen turvallisuus ja tehokkuus lapsilla. Siitähän me ollaan saatu nyt jo BioNTech Pfizerin rokotteelta tutkimustuloksia, ja he on saaneet myyntiluvankin Yhdysvalloissa. Euroopan myyntilupaa odotetaan ihan näinä päivinä tai viikkoina. Ja sitten kun meillä on kaikki nämä tietopalaset kasassa, niin sitten täytyy kysyä, että mikä se hyötyhaitta lasten rokottamisesta on. Tämä on se suomalainen näkökulma, ja meillä sitten sosiaali- ja terveysministeriö tekee päätöksiä näiden näytteen pohjalta. Nyt mä voin laittaa mun maailman terveysjärjestöhatun päähäni, ja siellähän Tedros on pääjohtaja on sanonut hyvinkin kovistellen, että kun maailman rokotuskattavuus on niinkin alhainen kuin alle 10% tällä hetkellä, niin silloin hän toivoisi, että rikkaat maat miettisivät tasan tarkkaan, että voisiko he niin kuin viivästyttää sitä lasten rokottamisen alkamista ja pikemminkin, että niitä rokotteita käytettäisiin köyhissä maissa, jotka osa niistä ei ole edes vielä päässyt aloittamaan koronarokotusohjelmaa. Hyvä, kiitoksia. Entä onko raskauden aikana rokotteen ottaminen turvallista? Onko tästä aiheesta tullut lisätietoja? Siis Yhdysvalloissahan on varmaan niin kuin maailmassa ehkä eniten rokotettu jo raskaana olevia. Heidän turvallisuusseurantatiedot on erinomaisen hyviä, että mitään tämmöistä turvasignaalia ei ole nähty. Että siellä on yli 30 000 raskaana olevaa naista niin tämmöisessä seurannassa, ja ensimmäisiä tuloksia raportoitu, niin keskenmenojen tai sikiöepämuodostumien tai äidin terveydentilaan, niin ei ole nähty mitään tämmöisiä huonoja vaikutuksia, että näyttäisi hyvältä, ja niinpä se suositus on, että jos nainen on itse koronan suhteen riskiryhmässä tai hän tekee riskityötä, jossa hän on koronalle altistunut, tai jos hän itse haluaa koronarokotteen syystä tai toisesta, niin silloin hänelle pitäisi se antaa, että se on se suositus. Kiitos. Mitä jos rokotteen jälkeen tulee flunssan kaltaisia oireita, täytyykö mennä koronatestiin? No, mä voisin sanoa nyt ihan suoraan ensiksi sen, että koska niitä flunssan kaltaisia oireita, niin kuin mä näytin, noin odotetut haittavaikutukset, joita tulee kuitenkin yli 80, niin ihan ensimmäisinä päivinä ei. Mutta kyllä mun käsityksen mukaan THL:kin on ohjeistanut, että jos 3 päivää sen jälkeen jatkuu, niin siinä vaiheessa suositellaan, että mennään koronatestiin. Mutta ihan nämä normaalit kuume, lihaskipu, vilun väristykset, niin niitä esiintyy näinä ensimmäisinä päivinä rokotteen jälkeen. Tietysti se on eri asia, että jos tietää myös samalla, kun on saanut sen rokotteen, että on altistunut taudille, niin sitten tämä kysymys on vähän toisen näköinen, mutta että jos ei ole mitään altistuksia, niin ensiksi muutaman päivän odotus ja vasta sitten testi.
Ja tietysti sillä aikaa sitten noudatetaan kaikkia varotoimenpiteitä ja vältetään kontakteja. Ja senkin voi lisätä sitten, että paljon kysytty myöskin sitten, että vaikuttaako tämä rokotteen antaminen sen koronatestiin, niin ei vaikuta. Eli se ei siinä testissä sitten mitenkään näy. Hyvä, kiitoksia. Otetaan sitten yksi kysymys koronatodistuksesta. Saanko rokotustodistuksen, jos olen saanut ensimmäisen annoksen tai saan tehosteen ulkomailla, joko EU:ssa tai sen ulkopuolella? Joo, tämä on tosi tärkeä kysymys ja tämä asia on meillä vielä selvityksessä. Tähän liittyy niin juridisia, lääketieteellisiä kuin terveydenhuollon toimintamalleihin liittyviä asioita. Eli me vastataan heti kun saadaan nämä linjaukset tehtyä. Hyvä, kiitoksia. Ja otetaan viimeinen kysymys tähän kohtaan. Mistä tiedämme, että Suomessa on saavutettu riittävä rokotekattavuus? No, Mia referoi tuossa Euroopan unionin päämäärää, joka on, tai tavoitetta, joka on asetettu siihen 70%, mutta ehkä se niin kun, pandemian näkökulmasta, niin se kysymys on varmaan se, että mikä on se riittävä kattavuus, että me saadaan pandemia pysäytettyä. Ja tähänhän vaikuttaa monet asiat, sekä se, että kuinka paljon väestössä on jo taudin kautta immuuneja, kuinka moni on saanut yhden annoksen, kuinka moni on saanut kaksi annosta, kuinka tehokas se rokote on ja mitkä variantit, virusmuunnokset on liikenteessä. Että varmaan semmoista yksittäistä kattavuuslukua ei voi antaa, vaan se on joku liukumo kattavuuksia. Ja itse asiassa nyt ryhdytään sit miettimään jo sitä, että onkohan sitten niin, että meidän pitäisi ruveta niin kuin ajatuksellisesti jo miettimään, että korona on täällä meidän kanssamme pitkään, että se, että me päästäisiin juurimaan se kokonaan pois polion tapaan tai isorokon tapaan, niin se ei ehkä ole mahdollista. Ja jos katsotte noita maailman kattavuuslukuja, että niin kauan kuin maailmassa on rokottamattomia ihmisiä, jotka toimii koronaviruksen hautomoina, niin kauan meillä tämä tulee olemaan. Että siinäkin mielessä on tärkeää, että me saavutetaan korkea rokotuskattavuus, mutta se voi olla, että se ei juurimiseen riitä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos esityksistä ja kiitos katsojille osallistumisesta ja kysymyksistä. Ja hyödynnämme näitä kysymyksiä myös sitten, kun THL-verkkosivuja kehitämme. Verkkosivuiltamme löytyy siis runsaasti lisätietoa koronarokotuksista ja ylipäätänsä koronasta. Hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos.